kuohustiketta tehdä, niin nyt me lähdetään sitten. Perunathan täällä on jo kiehumassa. Mutta nostetaanko tota vähän, tarviiko sitä naamaa nyt niin näkyykköön tässä? Pääasia, että hella näkyy. No joo. Joo. Tällä mennään. Käytäisiin tuosta vähän laitetaan alaspäin. Tämä on ehkä parempi näin. Mutta perunathan täällä on jo kiehumassa. Siitä on hyvä aloittaa. Ja sitten seuraava homma on tietysti, mutta täytyy siitä tänne pöydälle, että näkyy tuossa. Tuossa on vielä vähän perunaa, niin myöhempään käyttöön. Laitetaan ne tonne. Katsotaan vielä puhelimesta, että tää näkyy tää toisella puhelimella. Katsotaan. Sanneli. Nimiä se näkyy täällä. No niin, ei. No problemos. Ja mulla on nyt tänään sitten tämmösiä nakkeja. Tässäkään ei mitään sen suurempaa syytä ole muuta kuin nämä oli tarjouksessa. Eli vanhan ajan nakki. Eli tää oli tarjouksessa. Ja pilkotaan ensin vaikka toi sipuli. Jos tosta sais varmaan satin päälle, niin joo, tuopponen vanhat kommentit näkyy, pistähän tuopponen uusia. Ei siinä mitään, voisi vähän pienentää. Sitten otetaan täältä, otan toisen leikkuulaudan sipulia. Sipulia leikkaa muuten on tos 97%. Muuten niin maistuu kaikki sipulille kun syö, niin mennään sit tolla. Niin lähdetään tästä sipulin pilkkomisesta. Mä käytän tästä nyt vaan puolikkaan sipulin, ei välttämättä tarvi enempää. Tää on ensimmäinen ruoanlaitto live. Kikki. Saa nähdä. Onpa tiukkaa sipulia. No sain mä siitä. Tuon verran mä ton enempää ehkä laita, toi riittää. Ihan hyvin. Tämä riittää hyvin tässä kohti. Sitten se on miettiä, että miksi mä sipulin pilkon tässä vaiheessa. No, jossain vaiheessa se on pilkottava, jos sinne mennään laittaa, ei kai se. Siinä sen ihmeempää selitystä. Tässä on niin paljon erilaisia tapoja tehdä näitä ruokia, niin tässä on yksi tapa. Noin. Ei tässä noin roskiin, ettei ne tuossa pyöri joka paikka. Tällä lailla. Tässä aika paljon sipulia, vaikka mä ajattelin, että mä puolikkaan laitan, ettei kovin kummosia määriä. Kyllä tässä näköjään tuli.
Katsotaan vielä, että toi toimii toi sattini. No kyllä tää näkyisi tuo. Mistä mä saan tähän ton satin päälle? En näkee mistään. Olkoon. Ei näkö. Satti ei aukea tässä. On ihmeellistä taas. No joo, tällä mennään. En mä jaksa tämän kanssa sen enempiä funteerata. Paistelemaan. Laitetaan tuohon airfryeriin. Ja siinä on 50 kipaletta. Noin. Ja Tästä vähän pilkotaan näitä nakkeja. Mikähän verran tuohon nyt tulisi? Tää vähän arvion kautta. Tossa on ton verran. Noin. Mitä voisit lisätä? No pannaan noin tonne. Kaksi, 4. Anna vielä pari. Mä voin noissa tehdä sitten vaikka pyttipannuun jälkeenpäin. Näitä jäi vanhan ajan nakkeja, niin mennään sitten pyttipannuun. Mä en tiedä mikä takia tässä nyt sitten jotain roblevaa lähetyksessä, mä kerrankin aloitan tämmösen tekemisen. Vai onko kaikki vielä nukkumassa? Sitten täytyy vähän mainostaa enemmän, jos siltä näyttää. Katsotaan tosta nyt mitä. Ei tästäkään näy, että montako henkeä on paikalla. On tää 4 katsoja. No niin, onhan kyllä se sitten näköjään toi. Joo. Noin, sitten laitetaan nakit aikaa, eli mä vähän näitä pilkoin. Anna nyt 2 kerralla. Tossahan mä voin pilkkoa, niin näkyy kamera. Pari kerralla, niin no nyt se tuli reikä aikaa se paperi. Mä en yleensä en tee näin. Mitähän se muuten maistaa, että onko nakki hyvän makuinen? Tarjousnakki. Joo, mielen makuinen, mutta ihan ok kyllä. Noin. Ja sitten se olisi kastikkeen tekoa. Mä otan yleensä aina tää veden valmiin. Se helpottaa, että jostain kohti.
tässä vielä tämä tärkein aine tuohon kastikkeeseen, eli voi. Niin ja tosi... Voi helvettiä. Pari meni maahan, niin pannaan suuhun. Maahan putoaa. No. Laitan nyt 200 niin pannaan vaikka nyt 7 minuuttia. Noin. Ja sitten rovosaat tästä pois. Täältä voita. Noin. Pannaan vielä vähän. Voi vähän paksumpaa kastiketta. Noin, ja sitten vesi on tuossa valmiina. Odotellaan hetki, että toi voi sulaa. Katos, kukaan ei ole kommentoitu mitään. Kommentoikaas joku jotain. Nähdään, että tässä kulaa tää lähetys. Näitähän tulee sitten toki lisää näitä lähetyksiä. Ruoalla. Että mä nyt vähän hakee paikkaa, miten toi kamera asettuu tässä, mutta tääkin on kikki on täällä ihan. Miksei tässä noin muuten live tää netissä? Current stream. No, katsotaan. Oliko säädöissä joku fipa? En tiedä. No. Noin. Siinä on voita nyt vähän käristelty ja nyt se vehnäjauho. No niin, aina käy noin. Ikinä ei ole käynyt, niin aina käy. Eli se osuu tuohon vehnäjauhopaketin reunaan ja aina menee pöydälle. Siis se on aina. Ja se on hyvä tiedostaa, kun se tulee näin livessä, niin se on ihan normaali tapahtuma. Noin, sitten tässä pientä ruskistelua. Mullahan kaikki, kun mä teen ruokaa, niin, tai nyt kaikki on, mutta aika monet tämmöiset perusruuat, niin ei mun sillä tavalla ole mitään ohjeita määriä. Mä laitan niin sanotusti näppituntumalta, kuten kahvikin tulee keitettyä. Niin, ei sitä niin monta kertaa näistä on tehnyt, niin enää ei sitä mittausta tule suoritettua. Se on vähän turhaa ajan hukkaa tämmöisissä. Jossain leivonnaisissa sillä on enemmän merkitystä, mutta ei näissä tämmöisissä kastikejutuissa. Noin, vielä vähän tuohon laitetaan.
Tää on kyllä niin kuuma, että hellaa, että pannaan 8. Ettei ala palohälytys soimaan. Myös periaatteessa voin noin sipulitkin kyllä laittaa tuonne airfryeriin, mutta mä en viitti laittaa, kun se on sitten se haju jää niin sitkeästi sinne, että kun sipulia käyttää airfryerissa ja sitten vaikka sen peseekin, kun sitä ei saa kokonaan silleen pestyä, niin sitä kun käyttää airfryerissa, niin se haju jää sinne sitkeästi. Sitten jotain pullaa paistaa tai muuta, niin nyt tää alkaa kunnon flekkaamaan. Mennään noin vähän. Joo. Tääkin on yksi paikka, missä saa ton palohälyttimen välit toimimaan kun laittaa vettä. Nyt mulla on pientä vispilää, niin mennään tänne isommaan. Vettä saa laittaa vielä reippahanlaisesti. Mulla oli tossa niin aika paljon voita. Mulla antaa se siinä vähän hautua. Mä en usko, että tarvii tätä enää. Noin. Ja sitten kannas vielä vähän lisää varuille vettä, jos se tarvii. Se kyllä voi olla, ettei sen tarvii. Vähän pieni. Noin. Suolaa. Silleen sopivasti. Ehkä tässä on joku teelusikka. Noin. No vähän pienemmät. Sitten valkopippuri silleen sopivasti. Ehkä 6. teelusikka. Sitten mustapippuri. Nämä on mulla semmosia perus. Mustapippuri vähän niin pikkuvalko. Jo ehkä vähän saa lisätä vettä. Nyt mä laitan noin sipulit tuohon samalla paikalla. Tämähän on perinteinen ruskea kastike. Toki perinteet on erilaisia, en mä sitä sano, mutta sitten nakit. Selvitäänkö, että yksikään ei mene ohi? Noin. Siellä on nakit. Joo, vähän otin tuohon lämpöön niihin tuossa airfryerissa, niin se näyttää kivemmalta. Pannaan ihan liraus vielä vettä. Se saa meinaa tässä sitten muhia.
Ja sitten vielä tietysti yksi asia voisi tähän laittaa. Mä en aina tätä laita, mutta laitetaan nyt, kun on tämmönen ruoanvalmistuslähetys, niin ketsuppia tässä kohti. Näin. Se tekee sopivasti. Noin. Ketsupia toki olisi voinut laittaa aikaisemminkin, mutta kyllä se tässä menee ihan tälleenkin. Noin, sit mulla meni jauhoa tuohon vähän, niin pyyttäis tässä pois. Mä vielä pienemmäksi saa muuta. Katos yhtään kommenttia, että tulee mun satti on päällä tässä. Kyllähän se pitäisi käytännössä olla. Mutta mä en pysty itsekään 6 katsojaa, niin pystyykö tätä kommentoimaan mitenkään? En tiedä. Mä en tiedä miksei toi satti näyttäisi. Onko siellä joku säätö sitten nyt jäänyt laittamatta? No mä en sitä huomioinut. Kyllä mun mielestä se pitäisi periaatteessa olla aina päällä. Periaatteet on periaatteet. Perunat on vielä ihan kovia. Sitä voi laittaa vielä huomattavasti pienemmän. No onkin noin helvetin kovia. Tuo oli vähän semmonen sattumapussi kaiken kaikkiaan. Mutta täällä on sitten toinen sattumapussi. Mä muuten käyn katsomassa tänne, että näkyykö tää satti tuolla tietokoneella. Pieni hetki, niin kattokaa kun siinä ruoka valmistuu. Eli satti kyllä toimii, porukka ei vaan viittinyt kommentoida. No, hyvä tietää, että se toimii. Eihän siinä sen kummalta. Mitä sitä kommentoi, jos ei mitään asiaa on se vähän näin. Mutta näistä ei aina tiedä, kun tässä oli vähän ongelmia, kun tämä ei meinannut käynnistyä tämä sovellus ollenkaan, että se vähän temppuili. Niin siinä oli pientä murhetta, niin se aina. Muuten hei, asiasta toiseen. Laitetaan vielä hieman sokeria tähän. Se vähän kompensoi kuvaa. Joo, mä olisin voinut tosiaan laittanut perunat vähän aikaisemmin kiehumaan jo, niin se olisi samaan aikaan valmista. Mutta täytetään teille tämmönen. Tää tuli haettua tuosta ruokajuomaksi.
Mä en tiedä riittääkö tää. Mitäs te olette mieltä, että onko tää riittävä määrä ruokaa juomassa? Tosin en ole aikeissa kyllä juoda nyt sitä, mutta pitää olla varuille, jos tekee mieli. Pannaanpa tästä vähän kylmenemään. Tää on ihan edullista tää kuupin ollut. S-kaupassa maksoi 26 €, eli 26,60, niin mun mielestä se on edullinen. Ei se kalja kyllä kovin kallista. Tätähän me voimme nimittää nimenomaan kaljaksi. En mä tiedä, voiko tätä oikein olueksi sanoa. No se on taas sitten, miten kukakin haluaa sen ilmaista. Anna vähän kylmenemään. Näissä oluissakin, niin kyllä ne kylmänä hieman on ryhdittävän makuisia, mutta sen verran kun ne olutteista, niin Karjala oli kylmänä parempi, siis lämpimänä parempaa kuin kylmänä, että sekin oli aika mielenkiintoinen oivallus, vaikka mä nyt sitä yleisesti osta. Oikeastaan nyt mä oon ostanut tätä kuuppia, yhtä aikaa mä ostin kauraa, mutta onhan se törkky kallista siellä. Joo, mahtuus. Ei mä oo 2 kerroksen väkeä. No. Mä laitoin nää väärään lokeroon, no siksi ne no, vanhastaan. Mä ihmetän, miten ne nyt sovi. Toihan on peruna ja sipuli. Joo, ei yhtään kommenttia tullut näköjään. Ruoanvalmistuspelijat ei kiinnosta, mutta mä tein niitä silti. Eli mä en tarkoituksella laittanut just YouTubeen tätä samalla, ettei tule niitä lapsellisia kommentteja, niin se on ihan hyvä. Mieluummin ilman kuin hilman. Noin. Eli siinä on kuuppi tyhjennetty tonne jääkaappiin. Mut jos puhutaan ihan rehellisesti tässä, niin kyllähän ton makra tai siis nakkikastikkeen kanssa, niin maito olisi ainut oikea ruokajuoma. Miksei piimäkin hätätilanteessa, mutta. Noin. Nämä on huonoja perunoita, nämä halkee ennen kuin ne kypsyy, eli ei ole hyvä peruna niin kuin tämmöiseen. Ja se on tää kevätaika, niin perunat on aika paskoja kyllä kaupassa. Sen vaan toki ymmärtää, että perunahan vuoden aika kasvi siinä mielessä. Sitten kun tulee tämä varhaisperuna, niin niissä on jo jossain maku, mutta uudessa perunassa on sitten oikeasti sitä. Vai kummate päisen, että oli, en mä enää muistakaan. Oi vittu. Joo, tämmöstä se on. Katos muuten. Onkohan mulla tuossa äänet? On äänet täysin. Tai ei täysillä, mutta päällä.
että mä laitan tän YouTubeen jälkilähetyksenä tän nakkikastikkeen. Mä lataan tosta ton YouTubeen. Sekin voisi olla ihan hyvä syystö. Katso nyt kauan tässä menee aikaa. Kauas tää nyt on kestänyt. Kolmekymmentäyksi minuuttia, ei se ole paljon mitään. Tuli nakkikastika. Voi saatana. No näähän näitä. Nakkikastika tuli tässä nimeksi. No se on. Nää on näitä, kun toi ohjelma tökki, niin pitäis panna noin lasit päähän, kun kirjoittaa nykypäivänä, se vaan alkaa olemaan. Saatana, että tää perunat hajoaa. Nyt tää muussia haluaa ja varmaan sanoo, että miksi et tee muussia, mutta kun en mä halua. Mä voisin tosta ottaa ennen kuin ne hajoaa kokonaan. Ei tässä niinku kauan mene aikaa, kun jos miettii, niin tekee nakkikastikkeen. Niin se on melkein kun tuo perunat tässä saa kypsys. Nämäkin oli huonoja perunoita. Mutta saimme nyt pois tuolta jääkaapista näin. Niin onhan se. Nyt putoat siihen, niin päivä on täydellinen. No ei puto. Noin. Joo, mä en tykkää yhtään näistä perunoista, mistä toi kuori irtoaa noin herkästi. Nää on rasittavia. Olisi kyllä sammuttaa, ei tosta nyt tullut paljonkaan lisävaloa tähän. Tota voisi vähän siirtää. Ja mistä sitä nyt aloittaisi, että saisi nää jotenkin pysyä kasassa. Just. Joo, näitä kuoria mä en viitti syödä kuoret päällä, nää ei näytä oikein hyviltä. Niin vedetään nyt vahimmat pois. Just. Tää on ihan niinku mureita jauhoa tää peruna. Anna saa miten kiinni. Mut kyllä se on silleen, että kun tuolla Espanjassakin on, niin mä teen siellä itse näitä välillä. Kaipaa jotain tämmöistä perinteistä pakkarakastiketta tai nakkikastiketta. Miksei jauhelihakastiketta. Mitä tuolla Espanjassa on hieman hankalampi saada. Tai jos niitä saa, niin ne ei kyllä maistu samalle. Että näin se vaan on. On siellä toki niitä suomipaikkoja, missä nyt saattaa vähän sitä makua löytyy, mutta on se vähän haastavaa, niin helppohan siellä on itse näitä tehdä. Makkaran löytäminen on tietysti välillä vähän haaste, mutta nakkeja nyt ainakin löytyy. Suomi-kaupasta, niinhän se on. Niin se vähän on. Ottaisiko ne yhden perunan? En mä tiedä. No perunoissa ei maussa ole mitään vikaa, mutta kyllä mä yhden perunan vielä laitan. Eli maussa ei ole mitään vikaa, mutta kuori on tämmöistä haperoa, ettei haarukassa pysy. Mutta nyt se pussi on käsitelty tuolta jääkaapista ja
semmoista ei enää kyllä tule. Vaikka niissä lukee välillä, että keittoperuna tai kiinteä peruna, sitten on tämmöistä. Eihän tämmöistä voi edes keittää. Ja sitten joku sanoo, miksi et me hakee palauttaa hauppaa, niin en jaksa. Sitten jos maku olisi vielä yhtä huono, niin... No niin, ottaisiko näin ison urakkakaupan? Mitä rehujahan mä en tähän laita, että en mä nyt ostanutkaan, niin ei oo. Eli mennäänkö sitten ihan vaan nakkikastikkeella. Perunat, kun olisi vielä pysynyt koossa, niin tästä olisi saanut vähän hienomman näköisen, mutta tämmöistä nakkikastiketta tänään. Alusta loppuun nakkikastike. Mä laitan tän YouTubeen sitten myöhemmin, niin siellä saa olla, kun näähän poistuu täältä kikistä jossain kohti. Mutta tällä mennään. Kiitos kun vaivaudut katsomaan.